Hei kaikki, se on taas Hillehiiri tässä. Tänään harjoitellaan käsitteitä. Mitä ihmettä ne ovat? Siinä niitä nyt on. 3 kettua. Pienin kettu. Ja tässä on suurin kettu. Niin aivan, pieni ja suuri. Tässä on suuri lintu, pieni lintu, keskikokoinen lintu, suurin lintu, pienin lintu. Kukkuu taas leijonia. Niitä on 3. Suurin leijona. Pienin leijona. Oi kissoja. Keskimmäinen kissa. Ensimmäinen krokotiili. Niin aivan. Viimeinen orava. Hui kauhistus, raketti. Toivottavasti tämä ei lähde liikkeelle. No onneksi se oli tuo ensimmäinen. Viimeinen merenneito. Hui sinne se meni uiskentelemaan. Voi toivottavasti se ei ole tämä ensimmäinen raketti, mikä lähtee lentoon. Iik, nyt mennään. Tännehän minä päädyin. Keskimmäisen hiiren viereen. Minä en kyllä enää kestä lentämistä. Voi onneksi se oli ensimmäinen kuuma ilmapallo. Mikä hai ui kaikkein pisimmälle? Ensimmäinen, toinen vai 3? Niin aivan, toinenhan se oli. Minne hämähäkit menevät? Alaspäin, oikealle, ylöspäin. Niinpä, niinhän se menikin. Mikä ankoista ui pisimmälle? Keskikokoinen, suurin vai pienin ankka? Hui, se tuli aivan varpaideni alle, siis tuo suurin ankka. Juu, ja se ui kyllä pisimmälle. Norsuja. 1, 2, 3, 4 norsua. Ensimmäinen norsu. Tiesitkö, että siinä on lehtiä ja pienimmät niistä ne lähtevät lentämään? Kiitos taas, että katsoit. Nyt sinä osaat jo vähän käsitteitä. Nähdäänhän taas. Pienin kettu, suurin kettu, keskikokoinen kettu.